Tämän talon arkkitehti voitti EM-kultaa pikaluistelussa ja hän oli myös olympiapurjehtija. Puhumme arkkitehti Gustav Estlanderista. Vuonna 1904 hän piirsi Boulevardi 17 tämän upean Jugendlinnan. Estlander oli visionääri Helsingin aluekehityksessä sekä arkkitehtina että rakennuttajana. Luokkahierarkioihin hän suhtautui aikalaisiinsa verrattuna rennosti, eikä välittänyt eri tuloluokkien sekoittumisesta talon tai porrashuoneen tasolla. Estlander yhdisteli kansainvälisiä virtauksia ja vanhojen linnojen romantiikkaa. Hän kehitti tyylinsä, jolle ovat ominaisia pyöreät tornit, kiviset kaariportaalit ja suojaisat loggia-parvekkeet. Hän rikkoi perinteisen katulinjan vetämällä osan julkisivusta sisään ja ulos. Tämä loi kodinomaisuutta, jolloin sisätilojen luonne heijastuu suoraan ulospäin. Estlanderin suunnittelemista taloista 25 kaunistuttaa yhä helsinkiläistä katukuvaa.